Oikein hyvää iltaa katsojillemme ja tervetuloa seuraamaan joka viikkoista Kontakti-10-iltaa. Minä olen Matti L. Ylevä. Tänään keskustelemme vierailevien asiantuntijoidemme kanssa mekaniikan peruslajeista. Meillä on täällä studiossa mukana tekniikan tohtori sekä teoreettisen fysiikan tutkimuslaitoksen johtaja Sirkka A. Kvantti sekä filosofian YO ja luontaisen elämän edistämiskeskuksen strategisen viestinnän koordinaattori Justus Korjanteri. Oikein paljon tervetuloa teille studioon. Kiitos. Mekaniikan peruslait ovat perinteisesti luoneet pohjan modernille fysiikalle. Viime aikoina kuitenkin luontaisen elämän edistämislaitos on kyseenalaistanut näiden väitteiden paikkansa pitävyyden. Kvantti, mistä näissä väitteissä teidän mielestänne on kysymys? No, ensinnäkin nämä niin sanotut väitteet ovat kauan sitten havaittuja ja moneen kertaan todistettuja luonnonlakeja. Edetäänpäs tässä sitten ihan väite kerrallaan. Kvantti, esittelisittekö meille tämän ensimmäisen väitteen? Edelleenkin kyse on moneen kertaan todistetuista laista, joista ensimmäinen käsittelee jatkuvuutta, mikä tarkoittaa sitä, että jos kappaleeseen ei vaikuta voimia, sen liikemäärä säilyy. Esimerkiksi hiukkanen tyhjössä, jos ei siihen vaikuta ulkoista voimaa, niin se jatkaa samalla vauhdilla ja samaan suuntaan. No, meillä on kyllä juuri tästä hiukkasesimerkistä tämän väitteen täysin kumoava todistusaineisto. Joo, laitetaanpas pyörimään. Kyllähän tuosta videosta nyt melko selkeästi näkee, että se ei ole aito. Kyllä sitä on aika rankasti editoitu, että niinku tällä perusteella sä voisit ihan minkä tahansa luonnonlain kuvata. Eipäs oteta asioita nyt liian henkilökohtaisesti. Siirrytäänpä seuraavaan väitteeseen. Kvantti, esittelisittekö meille tämänkin väitteen taulun? Eli tässä meillä on kappale, johon vaikuttaa voima 1 ja toinen voima 2. Ja sitten kun näistä voimavektoreista lasketaan summavektori, niin tämä summavektori on yhtä suuri kuin kappaleen massa kertaa kiihtyvyys. No on kyllä nyt ihan järjetöntä väittää, että tämä millään tavalla toimisi oikeasti luonnollisessa elämässä. Otetaanpa taas ihan rauhassa. Meillähän on tästä ihan luontaisen elämän edistämislaitoksen tarjoamaa todistusmateriaalia tarjolla. Laitetaanpas pyörimään. Väinö, seuraa. No kyllä tästä videosta nyt ihan selkeästi näette, että meillä oli pieni kappale ja iso kappale, ja se molempiin samanlainen voima, ja silti se iso kappale liikkuu paljon paremmin, että ei tää väite voi mitenkään pitää paikkaansa. Tämä video oli kieltämättä paljon puhuva, mutta siirrytäänpä silti illan viimeiseen väitteeseen, eli ilmeisesti kyse oli voimasta ja vastavoimasta. Kvantti, olepa hyvä. No kyllä minä teille vastavoimat näytän, että kumooppas tuo. Aikamme näyttäisi lähestyvän loppuaan, joten joudumme päättämään tämän iltaisen kontaktikympin tähän. Seuraavalla viikolla aiheenamme on divetymonoksidi ja sen yhteys moniin kuolemantapauksiin. Oikein hyvää illan jatkoa ja nähdään ensi viikolla samaan aikaan. Tosi kyseessä. Joo. Tämä tieteellinen uskottavuus on tässä käsissä. Ei enää nyt muuta. Jos et sä nyt hyvin perustella, niin kaikki kohderyhmä on erittäin kriittinen tällaisena asioina. ei niille mitään kysyä. Telee jatkuvuutta, sori mä... Joo. Hirveä paniikki sä hälyssä. Vastavoimasta.
Niin, no kyllä mä teidän vaan